Mulla on tässä nytten kaksi raamatun opetusta peräkkäin, jotka pitäisi kuunnella niin kuin ekaksi tämä ja sitten se toinen. Katsotaan tuosta nopeasti vielä. Tämä puhuu katolisesta petoksesta, uskon tunnustuksesta ja sitten raamatun opetuksesta, Jumalan kaikki valtiudesta. Mitä uskontunnustukset puhuu, mitä raamattu puhuu. Ja sitten se toinen raamattu tunti puhuu arjolaisuudesta ja katolisuuden petoksesta. Koska nytten, kun Jeesus tulee, niin silloin oli Jumala ja Jumalan sanan opetus ja se totuus, niin se oli vääristetty. Oli tullut perinteitä ja ne perinteet niin kuin vääristi opetuksen Jumalasta, millainen Jumala on. Ja sitten monen totuuden opetuksen. Nyt kun Jeesus tulee toisen kerran, niin käy samalla tavalla, koska Jeesushan sanoi, että löytäneekö hän uskoa maan päältä, kun hän tulee. Eli todellinen usko raamattuun, niin sitä on vähemmän ja enemmistö uskoo niin kuin väärällä tavalla. Ja tämä Jumala-oppi on tosi niin kuin tärkeä opetus ja me tutkitaan vähän sitä. Ja nyt kun lähdetään tutkimaan sitä, niin raamatussahan Jeesus sanoi, että meidän tulee uskoa Jeesukseen, häneen niin kuin raamattu opettaa. Että meidän sisimmästään juoksee elänveden virrat, eli Jumalan pyhä henki tulee voimaksi meihin. Niin meidän tulee uskoa Jeesukseen. Toki me kuuntelemme toinen toisiamme, me rakennumme toinen toisistamme. Mutta kun mäkin täällä niin kuin opetan ja puhun, niin sen tarkoitus olisi, että se olisi niin kuin Jumalan sanan totuutta, tai niin kuin ihmisen omaa niin kuin keksintöä. Sitten sen tarkoitus olisi saada ihmiset tutustumaan Jumalan sanaa, rakentumaan ja menemään siinä niin kuin eteenpäin. Eli me ei voida omia uskontunnustuksia tehdä, ja jos me tehdään joku uskontunnustus, niin silloin sen uskontunnustuksen täytyy niin kuin olla sen raamatun sanan niin kuin mukaan linjassa sen kanssa. Se on tosi niin kuin tärkeä. Ja sitten se, että uskon tunnustus voi olla hyvä, se voi olla raamatun mukainen tai sitten se voi olla huono, se on ihmisjärjellä tehty. Ja sitten jos se uskon tunnustus on ihmisjärjellä tehty ja me sen kautta tutkimme kaikkea uskoa ja toinen toisiamme, niin silloin tulee ongelmia. Silloin usein tapahtuu se, että tulee tällaisia kadotustuomion lausumisia, mitä me kohta niin kuin katsotaan. Mutta mennään tästä eteenpäin. Vanhan roomalaisen uskon tunnustuksen, eli on semmoinen vanha roomalainen uskon tunnustus, joka on noin 100 jälkeen Kristuksen ensimmäisen kerran ollut sitten historiassa. Semmoinen kuin Tertullian, jos on sen kirjoittanut De Prescriptione tällaisessa teoksessa, eli hän on viitannut siihen. Mä sitä tutkin, siinä tuli englanninkielinen käännös, se ei ole ihan sanasta sanaa, mutta se on hyvin samantyylinen. Ja sitten monet tällaiset raamatun tutkijat sanoo, että kun se on niin lähellä, niin se olisi ekan kerran sitten, tai apostolien uskontunnustus ollut 150 jälkeen Kristuksen tässä De Prescriptione Tertulloksen teoksessa. Ja tämä vanha roomalainen uskontunnustus, se on sama kuin apostolien uskontunnustus, mitä me puhutaan ja sanotaan niin kuin apostolista uskontunnustuksesta. Ja sitten mennään eteenpäin tästä. Tässä on vanha roomalainen uskontunnustus, eli apostolien uskontunnustus. 100 jälkeen Kristuksen tai siinä sen jälkeen 200-luvulla tämä on ollut. Ja katsokaa, mitä he on kirjoittanut. Ja tämän kaikki niin kuin nykyään niin kuin kaikissa uskonsuunnissa niiden ulkopuolella ja kautta historian, niin kaikki uskovat historiassa on hyväksynyt tämän apostolisen uskontunnustuksen, joka on vanha roomalainen uskontunnustus, koska se on kirjoitettu Roomassa. Niin kattokaa, mitä he opetti ja usko. Käydään tätä alkua vaan tässä läpi. Uskon Jumalaan isän kaikkivaltiaaseen. He korosti isän kaikkivaltiutta. Ja sitten ja Kristukseen Jeesuksen, hän ainoaan poikaansa, meidän Herraamme. Raamatussahan Jeesus sanoo, että hänellä on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja sillä tavalla Jeesuskin on kaikkivaltias Jumala. Mutta mä itse ajattelen sitä, että kun me nähdään Raamatusta selkeästi, kun katsotaan, että poika oli alamainen isälleen ja poika oli alamainen isälleen taivaassa ja isä lähetti hänet tänne tekemään isän tahdon, ei niin kuin pojan tahtoa, niin sen takia mä uskon ja ymmärrän, että nämä varhaiset kristityt korosti isän kaikki valtiutta, koska isä antoi pojalleen kaiken vallan taivaassa.
Ja Jeesus itse korosti sitä, että mä oon saanut vallan isältäni. Ja sitten taas Paavali kirjoittaa 1 Korinttolain 15, me katsotaan vielä se, että kun kaikki on alistettu Jeesuksen vallan alle, niin sitten poika itse alistuu sen valtaan, joka on hänelle vallan antanut, eli isän Jumalan valtaa. Ja sen takia nämä Rooman ristityt sitten apostolisen uskontunnustuksen kaverit, jotka on tämän tehnyt, niin he toki ymmärsivät ja uskoivat Jeesuksen kaikkivaltiuteen. Mutta koska hän näki sen, että Jeesus on aina alamainen isälle, niin sen takia he korotti tässä ja toi esille korostuneesti isän kaikkivaltiutta. Koska isä on antanut sen pojalleen. Poika on sitä, poika on kaikkivaltia sillä perusteella, että isä on hänelle sen antanut sen kaiken vallan. Ja se tulee kohta tässä esille. Ja tässä tulee ilmeisesti kirja 21-22. Huomaatteko, Herra Jumala, kaikkivaltia, se on sen temppeli ja karitsa. Tässä on erotettu nyt isä Jumala, Herra Jumala, kaikkivaltias ja sitten karitsa, eli Jeesus. No, Raamatussa me nähdään, että isä on Jumala tietenkin, ja me nähdään sitten, että Jeesus on Jumala, ja me ymmärretään, nähdään myös, että Pyhä Henki on niin kuin Jumala. Mutta huomaatko, että tässä on Raamattu erottaa tämän kaikki valtiuden isään. Minkä takia? Just sen takia, koska Jeesus sanoo tässä, Matteus 28:18, minulla on annettu kaikki valta taivaassa maan päällä. Sä ymmärrät sen, että se on annettua valtaa. Jos sulle antaa joku jotakin, että sä saat sen, niin sä saat sen sen takia, kun sulle toinen antaa se. Se ei ole sinun itse omistamaa, ottamaa, vaan toinen antaa sen sulle. Ja tämä tarkoittaa sitä just, että tässäkin tulee esille se pojan alamaisuus isänsä kohtaan. Se tulee kohta Raamatusta selkeästi esille, koska isä on antanut hänelle kaiken vallan taivaassa maan päällä. Ja sen takia uskon, että Raamattu tuo tähän Herra Jumala kaikkivaltias, eli isä on sen temppeli, ja sitten Jahkaritsa, eli Herra Jeesus. Mutta mennään tästä eteenpäin. Ilmestyskirja 2. Minäkin sen vallan isältäni sain. Se valta, mikä Jeesuksella on, hän on saanut sen isältä. Mutta sitten mennään katsomaan näitä, tällainen Tertullianios, joka on tällainen kaveri, johon lyhkäisesti sanon, että meidän on tärkeä uskoa, mitä Raamattu sanoo, mutta sitten näitäkin asioita me joudutaan nyt käsittelemään, koska tämä jumaluusoppi ja tämä jumaluusasia, niin se tulee korostuneesti esille, koska katolinen kirkko ja se katolisen kirkon formuloima opetus Jumalasta, se kontrolloi ja hallitsee aika paljon, niin kuin myös sitten protestantteja, vapaita suuntia tällä tavalla. Ja se antaa tietyt oppituomiot. Me joudutaan myös näitäkin käsittelemään pakkoja, mutta me nähdään jotakin mielenkiintoista täällä. Tertullianos, jos joku tietää, kuka Tertullianos on, niin hän oli semmoinen kaveri, joka oli niin kuin sanotaan nykyaikaisen kolminaisuusopin niin kuin kehittäjä, isä, joka on niin kuin tavallaan kehittänyt. Ja katolinen kirkkokin sanoo, että Tertullianos on kehittänyt tämän kolminaisuusopin. Mutta sitten katolinen kirkko julisti hänet myöhemmin harhaoppiseksi, koska hän ei uskonnutkaan sitten siihen katolisen kirkon kolminaisuusoppiin. Hän uskoi, että Jumala on yksi eri persoonissa kolminainen. Mutta hän ei uskonut sitä, että isä, poika, Pyhä Henki on yhtä kaikkivaltiot, yhtä suuri. Ja se tässä tulee esille. Tässä on tämmöinen kuin Ägänst Brääksias, tällaista kaveria vastaan, niin kuin hän kirjoitti Tertullianos. Niin hän kirjoittaa tässä minun isäni, eli Jeesus, minun isäni sanoo, Kristus on suurempi kuin minä. Ja sitten kun mennään tähän, niin hän tuo vielä sen esille, että Kristuksen pää on niin kuin Jumala. Tertullianos tuo sitä esille, mitä Raamattu opettaa. Raamattu opettaa tämän. Että Raamattu opettaa tämän, Jeesus sanoi. Me kohta katsotaan, että miksi Jeesus sanoi näin. Se on tärkeää, että miksi Jeesus sanoi tämän. Se liittyy tiettyyn asiaan, miksi hän sanoi, että siitä tulee esille, että minkä takia isä on suurempi. Siitä jakeesta, kun kohta katsotaan tarkempaa. Mutta tässä tulee esille tämä, että Kristuksen pää on Jumala, eli niin kuin isä. Eli Raamatus on koko aika niin kuin tämä pojan alamaisuus isälle.
Ja Isä on antanut Jeesukselle kaiken vallan taivaassa maan päällä. Ja sillä perusteella Jeesus on kaikkivaltias Jumala suhteessa luomakuntaansa, mutta ei suhteessa Isäänsä. Koska Jumala Isä on Kristuksen pää. Ja mennään tästä eteenpäin. Sitten hän toistaa sitä, että minun isäni on suurempi kuin minä. Ja sitten tuossa hän puhuu psalmista, psalmi 2, siellä jakee 7 ja 9 tuodaan esille. Alkuteksti sanoo niin kuin, että Jeesus tehtiin vähäksi aikaa enkeleitä alemmaksi. Elikkä tämä alempiarvoisuussana, no sen voi kääntää sillekin, että alempiarvoinen tai alemmaksi. Mutta tässä kumminkin Tertullus tuo esille sitä alamaisuutta, että pojan alamaisuutta niin kuin isää kohtaa. Hän on vähän alempi kuin enkelit, koska hän tuli ihmiseksi vähäksi aikaa. Ja sitten tässä sanotaan, että isä on erillinen pojasta, sillä hän on suurempi kuin poika. No toki isä on erillinen pojasta, koska kun on Raamatun yksi Jumala, kolmiyhteinen Jumala, yksi Jumala, kolmiyhteinen, eri persoonissa, niin ne eri persoonissa on isä, poika ja pyhä henki, eli ne ei ole yksi ja sama persoona. Niin sillä tavalla tämä isä on erillinen pojasta, se on ihan niin kuin oikein. Sillä hän on suurempi kuin poika, mutta kohta katsotaan sitten, että Raamattu antaa sen, että miksi Jeesus on suurempi. Anteeksi, miksi isä on suurempi kuin Jeesus, niin Raamattu on siihen vähän erilainen näkökulma. Mutta kumminkin tämä mies Tertullianos, niin hän kehitti katolisen kirkon hyväksymän kolmiyhteisyysopin. Sen alun laitto liikenteeseen, mutta sitten hän ei opettanut sitä, että isä, poika, pyhä henki on yhtä suuri, yhti kaikkivaltiaita, vaan sen, mitä Raamattu opettaa. Siksi katolinen kirkko hylkäsi ja torjui hänet kerettiläisenä ja sanoi, että hän on harhaoppinen. Mies, jota hän arvosti paljon, ja mies, joka on nykyaikaisen kolmiyhteisyysopin takana ja sen kehittäjä, niin se hylättiin sitten, kun hän alusi uskoa siihen, mitä Raamattu sanoo. Ja nyt tulee se, Jeesus sanoo näin, että Johannes 14.28. Jeesus sanoo, että minä menen isän tykö, eli isän luokse. Ja sitten se syy, miksi hän menee, koska sillä tai koska isä on minua suurempi. Jeesus sanoi, että isä on minua suurempi, eli Jeesusta suurempi sen takia, koska hän menee takaisin isän tykö. Ja nyt avataan sitä muutaman jakeen avulla, mitä se tarkoittaa. Miksi Jeesus sanoo näin, että hän kun menee isän luokse, niin sen takia kun mä menen isän luokse, isä on minua suurempi. Tässä avaa Jeesus sitä. Ei ole lähettiläs lähettäjänsä suurempi. Ja sitten Raamatussa sanoo näin Jeesus, Johannes 6.38, minä olen tullut taivaasta, en tekemään omaa tahtoani, vaan hänen tahtonsa, joka on minut lähettänyt. Eli isä on lähettänyt, ja sitten kun hän teki sen tehtävänsä, minkä isä antoi hänelle, niin hän palasi takaisin isän luokse, lähettäjänsä luokse. Sen takia Jeesus sanoo, että isä on minua suurempi, koska mä menen isän tykö. Koska lähettiläs ei ole lähettäjänsä suurempi. Ja huomaatko, mitä tässä sanotaan? Jeesus ei tullut tekemään omaa tahtoaan, vaan isän tahdon. Sen takia, koska poika oli alamainen isälle, koska Jumala on Kristuksen pojan pää, niin hän ei tullut omaa tahtoa, vaan isän tahdon, mitä isä haluaa. Ja me kohta katsotaan sitä vähän tarkemmin. Ja tässähän se tulee jo aika paljon. Johannes 5.30, Jeesus sanoo, en minä mitään itsestäni voi tehdä. Minä en kysy omaa tahtoani, vaan hänen tahtoa, joka minut on lähettänyt. Ja nyt kun me nähdään selkeästi, että Jeesus on ollut taivaassa alamainen isälle, kun hän on isä hänet lähettänyt, hän on tullut. Ja poika on lähetetty ja isä on lähettäjä. Niin sanon vaan sen, että se ei vähennä mitenkään Jeesuksen jumaluutta. Kuuntele tarkkaan. Jeesus on yhtä paljon Jumala kuin isänsäkin. Se ei vähennä tippaakaan hänen jumaluuttaan. On vain tämä järjestys. Otetaan ihan lyhkäisesti, että me voidaan ymmärtää sitä, että sinä miehenä, naisena, mikä sä olet, mitä Raamattu sanoo. Jumala loi ihmisen, miehen ja naisen, hänen kuvaksensa. Elikkä Jumala on luonut meidät hänen kuvaksensa, hänen kuvansa kaltaisuuteen. Mitä hän asetti avioliittoon miehen ja naisen välille? Mies on vaimon pää.
ei tarkoita sitä, että mies alistaa vaimoa, ei, vaan palvelee, rakastaa häntä. Ja sitten, että kun mies on vaimon pää, niin vaimo on silti yhtä arvokas, yhtä tärkeä Jumalalle ja yhtä paljon ihminen kuin mieskin, vaikka vaimo on alamaisuussuhteessa miehensä kohtaan. Samalla tavalla Jeesus, vaikka isä on häntä suurempi ja hän on alamainen ja isä on hänen päänsä, niin hän on yhtä paljon Jumala kuin isänsäkin. Hänen jumaluutensa ei tippaakaan vähene siitä, niin kuin ei vaimon ihmisyys vähene tippaakaan. Minun vaimoni on yhtä paljon ihminen kuin minä. Ja me ollaan yhtä arvokkaita, yhtä rakkaita Jumalalle, miehenä naisena. Mutta se on vaan tämmöinen Jumalan asettama järjestys. Ja sitten en ole tullut itsestäni, vaan hän, eli isä on minut lähettänyt, koska isä oli häntä suurempi. Ja Jeesus sitten halusi tehdä isänsä tahdon. Sitten tulee tämmöinen Dionysius, Rooman piispa, joka on ollut piispana Roomassa. Te näette tässä näitä aikamääriä Sabellanista ja vastaan. Ja tässä sanotaan näin, että jumalallista ykseyttä ei saa erottaa kolmeksi jumaluudeksi. Tarkoittaa sitä, että ei saa opettaa, että on kolme Jumalaa. Että Jumala on niin kuin kolme. Raamatussa, miten mä sen sanoisin? No Raamattu sanoo, että Jumala on yksi. Raamattu ei sano, että on kolme Jumalaa, vaan on yksi niin kuin Jumala. Ja sitten tässä yhdessä Jumala on kolmiyhteisyys. Se muodostaa ykseyden isässä, pojassa, Jeesuksessa, pyhässä hengessä. Ja siinä on tämmöinen hierarkkinen järjestys. Ja se, että se on vaan uskolla omistettava, ymmärrettävä, että on kysymys yhdestä Jumalasta, joka on kolmessa eri persoonassa. Ja joku voi sanoa näin, että Jumalaa ei voisi sanoa persoonaksi, niin hebreassa puhutaan Jumalan kasvoista. Kreikan kielessä puhutaan myös vähän samaan suuntaan. Niin tiedätkö mitä Jumalan kasvoista? Niin hebreassa kuin kreikassa tämä kasvosana tarkoittaa kasvoa ja persoonaa. Se, kenellä on kasvot, se on tunnistettava persoona. Ja tällä tavalla Jumala puhuu itsestään persoonana. Niin totta kai meillä on oikeus silloin sanoa, että Jumala on persoona. Hän, jos kuka on persoona täydellinen, me ollaan vähän vajavaisia. Elikkä yksi Jumala on isässä, pojassa, pyhässä hengessä, eri persoonissa, kolmiyhteisyydessään. Näin, mitä Raamattu niin opettaa. Ja sitten kattokaas, mitä tämä Rooman piispa, 259-268 ollut niin kuin piispana. En ota nyt siihen piispaa kantaa sen enempää, mutta kattokaa. Meidän on uskottava isään Jumalaan kaikkivaltiaaseen ja Kristukseen, Jeesukseen, hänen poikaansa. Miksi tässä koko aikana alkukristityt sanoo isää Jumalaa kaikkivaltiaksi? Sen takia, koska he näki sen, että Jeesus on kaikkivaltias Jumala, hän on annettu kaikkivalta taivaassa ja maan päällä, mutta he näki pojan alamaisuuden isälle ja sen, että isä on poikaa suurempi ja Jumala on Kristuksen pää. Sen takia he puhuu näin. Mutta tämä ei vähennä yhtään Jeesuksen jumaluutta, että isää sanotaan kaikkivaltiaksi Jumalaksi. Se ei vähennä yhtään Jeesuksen jumaluutta. Jeesus on yhtä paljon Jumala kuin hänen isänsä. Ja sitten tässä puhutaan opista jumalallisesta kolminaisuudesta. Mennään tästä eteenpäin. 2 Korintolan 13.14, se on vähän eri tavalla eri käännöksissä. 13.13, 13.14 niin kuin jaksotuksissa. Raamatussa on värillä erilaisia jaajaksotuksia. Niin katsokaa, mitä me löydämme täältä. Tämä on varmasti monille tuttu. Herran Jeesuksen Kristuksen armo ja Jumalan rakkaus ja pyhän osallisuus olkoon kaikkien teidän kanssanne. Me nähdään tässä selkeästi yksi Jumala kolmiyhteisyydessään. Herran Jeesuksen Kristuksen kautta on tullut armo ja Jumala rakastaa meitä niin paljon, että hän lähetti poikansa. Ja sitten kun me tunnustamme syntimme, uskomme Jeesuksen Herraksi ja saamme syntimme anteeksi, me saamme pyhän hengen asumaan meihin. Ja tulemme osalliseksi Jumalan hengestä ja Jumalan lapseudesta. Ja näin meillä on yhteys Jumalaan, joka on Herrassa Jeesuksessa, Isässä ja Pyhässä Hengessä sillä tavalla, kun ollaan tässä niin kuin tuotu esille. Ja sitten Hebreaan 1,
Näitä on ehkä täälläkin tuonut, mutta koin, että näitä pitää vielä vähän tuoda. Tässä sanotaan nytten enkeleistä. Enkelit tehdään tuuliksi ja palvelijansa tulee liekeiksi. Mutta sitten tässä sanotaan hebraiskirjeessä, mutta pojasta tarkoitetaan Jeesusta, Jumala. Ja kato, psalmi 45.6, toisissa 4.5.7. Jumala, sinun valtaistamisi pysyy aina ja iankaikkisesti sinun valtakuntasi valtikka on oikeuden valtikka. Ja hebraiskirjeen kirjoittaja, kun kirjoittaa tämän pyhässä hengessä, ja hänet on kutsuttu kirjoittamaan meille Jumalan sanaa, niin hän ymmärtää psalmi 45.6, että se puhuu pojasta Jeesuksesta, joka on Jumala. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että tämä on Jumalan, se on isän antama todistus pojasta. Että hän on Jumala. Ja mä oon aina sanonutkin sit monille, jotka sanoo, että Jeesus ei ole Jumala, että Raamatusta se tulee selkeästi esille monella tavalla, mutta tämä on yksi kauneimpia kohtia. Isä todistaa poikansa olevan Jumala. Samalla kuin hän itse on. Täydellinen Jumala ja Jumalan kirkkaus. Mennään eteenpäin. Kesarean Eusebius, kirje Nikean neuvostolle, kun oli se Nikean kirkolliskokous. Kattokaa, mitä hän tuo sinne. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikkivaltiaseen isään. Koko aika on se kaikkivaltias isä Jumala. Sen takia, kun Jumala on Kristuksen pää ja isä on suurempi kuin poika ja poika on alamainen isälle. Ja yhteen Herraan Jeesukseen Kristukseen. Ja tämä ei millään tavalla niin kuin vähennä Jeesuksen niin kuin jumaluutta. Mutta huomaatko, että miten he ymmärsivät nämä asiat niin kuin aikoinaan? Selkeästi tämän asian ainakin niin kuin Raamattu opettaa. Ja he ymmärsivät just sen, että kun poika on alamaisuus suhteessa isäänsä, ja Jumala, isä on Kristuksen pää, niin siksi he puhuu isästä kaikkivaltiana. Ja he ymmärsivät sen, että Jeesus on kaikkivaltias sillä perusteella, että isä antoi hänelle kaiken vallan taivaassa maan päällä koskien luomakuntaa. Ja sitten tässä tulee tämmöinen oppi, joka on syntynyt sitten jo niin kuin järjestä. Poika on ainosyntyiseen, isästä syntynyt. Ja katolinen kirkko opettaa sitä, että Jeesus, poika, on syntynyt iankaikkisuudesta isästä ja lähtenyt isästä. Mutta mä itse en ajattele silleen, eikä monet muutkaan. Mutta katsotaan vähän, mitä Raamattu opettaa. Psalmi 2.7. Mä en viitti nostaa nyt sitten ylemmäs, kun tuosta paljastuu jotakin, mutta katsotaan tätä ja kohta katsotaan lisää. Tässä on psalmi 2.7, jota usein tuodaan esille, että kun isä sanoo, sinä olet minun poikani, eli Jeesusta tarkoittaa, tänä päivänä minä sinut synnytin. Tämä on se peruste aika voimakkaasti, missä monet sanoo, ja myös katolisuuskin, että isä on synnyttänyt Jeesuksen iankaikkisuudessa. Ja sitten poika on tullut myös Marian kautta syntynyt ihmiseksi. Mutta tämä puhuisi siitä iankaikkisesta synnyttämisestä, että Jeesus on tullut isästä tällä jonkunnäköisen tämmöisen syntymän kautta, lähtenyt niin kuin isästä. Mutta jos me lähdetään tutkimaan asioita, niin se on pakanainen oppi, että Jumala synnyttää Jumalia. Ja jos Jumala synnyttää Jumalan, niin silloin se syntynyt Jumala, niin se ei ole samanlainen Jumala kuin se, joka syntyy Jumalasta, vaan se on alempi Jumala. Mutta Jeesus ei ole alempi Jumala. Hän on samanlainen Jumala. Hänellä on sama kirkkaus kuin isällä. Hän on yhtä paljon Jumala kuin isänsäkin, koska hän on iankaikkinen. Me kohta katsotaan Raamattua. Raamattu sanoo, että Jeesus on iankaikkinen. Hän on aina ollut, niin kuin hänen isänsäkin. Ja me ei voida ymmärtää näitä Raamaton osat kaikki, mutta kato tätä tarkkaan nyt. Mä laitan silleen, että se näkyy tuossa. Psalmi 2.7. Nyt Paavali, apostolien teot 13. luku, Paavali kertoo ja selittää meille tämän, mitä tämä tarkoittaa. Kattokaa tarkkaa. Jumala herätti, alkuteksti puhuu enemmänkin, nosti hänet kuolleista. Eli Jumala nosti Jeesuksen kuolleista. Ja sitten hän alkoi ilmestyä useina päivinä, ja jotka oli olleet hänen kanssansa Galileasta Jerusalemiin, jotka ovat nyt hänen todistajansa kansan edessä. Ja sitten sanotaan, me julistamme teille sen hyvän sanoman, että Jumala on isille. Mäpä nostan sitä vähän. Me muistetaan se psalmi 2.7.
Julistamme sen hyvän sanoman, että Jumala on isillä annetun lupauksen täyttänyt meidän lapsillemme. Hän on antanut lupauksen ja hän on täyttänyt sen nyt, minkä hän antoi vanhan liiton aikana. Nostaen Jeesuksen kuolleista, herättäen Jeesuksen kuolleista. Se oli se lupaus. Ja kattokaa, mihin se liitetään tämä Jeesuksen kuolleista nostaminen. Niin kuin myös toisessa psalmissa, psalmi 2. Kurkataan ihan vähän. Psalmi 2. Tässä on se lupaus, mikä on annettu. Sinä olet minun poikani. Tänä päivänä minä sinut. Jalat sana hebreaksi tarkoittaa synnyttää tuoda esiin. Ja tässä merkityksessä pitäisi olla tuoda esiin, kun hänet kuolleista tuodaan esiin, nostetaan. Ja kohta me nähdään se. Elikkä isä antoi lupauksen. Nostaan Jeesuksen kuolleista niin kuin myös. Elikkä se lupaus, että Jeesus nostetaan kuolleista, on kytketty psalmi 2, jossa on kirjoitettu sitten vielä tuolla se, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä olen sinut tuonut esiin. Koska se hebrean kielen jalat voi tarkoittaa myös tuoda esiin. Ja sitten vielä tulee siihen se voimakas todiste sen perään. Ja että hän nosti, herätti hänet kuolleista. Psalmi 2.7 tarkoittaa Jeesuksen kuolleista nostamista. Se oli se lupaus, mikä oli annettu ja joka oli täytetty, kun Jeesus nousi kuolleista. Se on 2 kertaa sanottu tässä. Jakeessa 32 ja jakeessa 34. Sitten on selkeä viittaus toiseen psalmiin. Ennen sitä nosti kuolleista tässä toisessa psalmissa, kun minä olen sinut synnyttänyt tai tuonut esiin. Sinä olet minun poikani. Ja hän nosti, herätti hänet kuolleista. Eli se on selkeästi sanottu, että tässä ei puhuta mitään Jeesuksen iankaikkisuudesta synnyttämisestä, vaan lupauksesta, että isä herättää Jeesuksen kuolleista. Ja nyt se on toteutunut. Ja sen takia me saamme olla uskossa ja pelastuneita Jeesuksen veressä. Mutta tällä tavalla Raamattu kumoaa nämä tällaiset väärät opetukset, järjen päätelmät, katolisenkin kirkon, että isä olisi synnyttänyt Jeesuksen iankaikkisuudessa. Ei Jeesusta voida synnyttää iankaikkisuudesta, koska hän on aina olemassa. Sekin tulee vielä esille. Sitten toinen kohta, mitä Raamatussa monet sanoo, että sanalasku 8.25. Tässä puhutaan Jeesuksesta. Ja puhutaan luomisesta ennen luomista, ennen kuin vuoret upotettiin paikalle, ennen kuin kukkuloita synnyin minä. Niin tässä sitten on toinen kohta, missä opetetaan, että isä on synnyttänyt Jeesuksen iankaikkisuudessa. Mutta tämäkin on väärin käännetty. Mulla on tässä 4 juutalaisten kääntämää käännöstä hebreasta englantiin. Siis 4 juutalaisten hebreasta englantiin kääntämää käännöstä. Ja täällä on semmoinen kuin cool-sana. Oliko se bulal-verbi vartalossa? Ja ne verbi vartalossa nämä sanat muuttaa myös merkitystä. Niin kattokaa, mitä tässä sanotaan. Brought forth. Sama sana kuin se jalat. Siis sama merkitys, anteeksi. Sama merkitys synnyttää tuoda esiin. Niin tässä tämä sana cool, niin se on käännetty brought forth, brought forth, brought forth. Ja sitten vielä 4. juutalainen käännös. Brought forth. Elikkä Jewish Publication, Society Bible, Orthodox Jewish Bible, Complete Jewish Bible ja sitten Messianic Jewish Family Bible Society. Kaikki juutalaiset hebreasta englantiin kääntävät, ei minä synnyin, vaan minut tuotiin esiin. Hän tuli esille luomisessa isänsä kanssa. Hän, joka on ollut tietyllä tavalla vanhan liiton aikana ne ei ymmärtänyt eikä tiennyt, että Jumala voi olla poikaa. Uudessa liitossa Jeesus on paljastettu sillä tavalla kansalle. Esikuvissa hän oli vanhassa liitossa esillä hyvin voimakkaasti, mutta uudessa liitossa sitten me ymmärretään tämä asia enemmän. Mutta mennään tästä eteenpäin. Sitten monet opettaa näin, että Jeesus on lähtenyt isästä. Kun tässä Johannes 8.42 sanoo, minä olen Jumalasta lähtenyt, tarkoittaa sitä, että isä, hän olisi isästä syntynyt. Että hän on lähtenyt isästä, että on isästä syntynyt iankaikkisuudessa. Ja sitten tässä Jeesus sanoo, minä olen Jumalasta lähtenyt.
ja tullut. En minä ole itsestäni tullut, vaan hän on minut lähettänyt. Huomaatko jo, mitä tässä on? Tässä ei puhuta mitään Jeesuksen iankaikkisuudessa synnyttämisestä, vaan siitä, kun isä lähetti hänet maan päälle. Että hän tulee syntyä neitsyöstä, hänen tulee elää, vuodattaa verensä, että me saadaan synnit anteeksi takaisin yhteys niin kuin Jumalan luokse. Isä hänet lähetti ja hän on sillä tavalla Jumalasta niin kuin lähtenyt. Eli lähtenyt Jumalan luonta. Ja se tulee vielä niin kuin esille tarkemmin. Tässä olisi ollut muutama muukin kohta. Jeesus tietää, Johannes 13.3, että isä oli antanut kaikki hänen käsinsä ja että hän oli lähtenyt Jumalan tykö, oli menevä Jumalan tykö. Eli hän lähti Jumalan luonta ja hän meni takaisin Jumalan tykö, kun isä hänet lähetti. Eli Jeesus ei nääkään opeta mitään, että Jeesus on niin kuin syntynyt iankaikkisuudessa, vaan opettaa sitä, että hän lähti Jumalan luonta ja tuli tänne ihmiseksi, kärsi kuoleman ristin puulla meidän syntiemme tähden, sovitti syntimme verensä kautta, kuolemansa kautta, ja nousi ylös isän oikealle puolelle, ja hän meni takaisin Jumalan luokse. Mutta katsotaan tästä, ei tästä enää välttämättä pitkään kestä tämä raamattutunti. Tämmöinen kuin Hippolyytos, 170, noin 230 jälkeen Kristuksen, tämmöinen Hippolyytoksen uskontunnustus, katsokaa mitä taas, Pantokraattora. Uskotko Jumalaan isän kaikkivaltiaisen, Pantokraattora on tämä kaikkivaltias. Ja sitten kysymysmerkki, uskotko Kristukseen Jeesukseen Jumalan poikaa? Hänkin hyvin varhainen kaveri siellä, niin hän ymmärsi, että Jeesus on samanlainen Jumala kuin isänsä. Ja hän kun sanoo, että uskotko isään kaikkivaltiaaseen Jumalaan, niin hän ymmärsi, että Jeesuksella on annettu kaikki valta ja hänkin on kaikkivaltias. Mutta koska isä on pojan pää, Jumala on pojan pää ja isä on poikaa suurempi, ja oli taivaassa ja maan päällä, niin sen takia korostetaan sitä isän kaikkivaltiutta. Ja se oli ihan yleisesti ymmärretty näin. Mutta sitten jotakin tapahtui, tuli katolinen kirkko. Ja katolinen kirkko alkoi sitten tuomaan sitä, että isä, poika, pyhenki on yhtä kaikkivaltiota. Ja ne häivytti kokonaan sen, että poika olisi alamainen isälle. Se pojan alamaisuus häivytettiin ja sanotaan vaan, että pojan alamaisuus koski tätä aikaa, kun hän oli maan päällä ihmisenä, mutta Jumalana taivaassa niin sanotusti se oli yhtä suuria, yhtä kaikkivaltiota. Mutta Jeesushan kumoaa sen sanomalla, mitä ollaan katsottu, että isä lähetti hänet taivaasta ei tekemään Jeesuksen tahtoa, vaan isän tahdon. Ja siihen Jeesus liitti sen, että isä on häntä suurempi. Tämä ei ole kelvannut sitten katolisuudelle, joka haluaa vääristellä niin kuin Jumalan sanaa. Ja sitten on Hippolyytoksen kastekaava. Uskotko Jumalaan kaikkivaltaiseen isään? Ja sitten kun sanottiin uskon, niin sitten laitettiin käsiä. Sitten niillä oli tällaista veden valelua. Ja sitten sen pään päälle laitettiin ja vettä valutettiin päähän yhden kerran. Sitten kysyttiin, uskotko Jeesuksen Kristukseen Jumalan poikaan? Ja sitten kysyttiin, että joka on ristiinnaulut ja niin edelleen. Ja sitten kun hän sanoo, että uskon täällä, minä uskon, hänet kastetaan uudelleen, eli toisen kerran kastettiin. Ja sitten kysyttiin kolmannen kerran, että uskotko pyhään henkeen, pyhän seurakuntaan, ruumin ylösnousemukseen. Ja sitten kun kastettava sanoo, minä uskon, niin sitten hänet kastettiin kolmannen kerran. Ja tämä oli käytössä katolisessa kirkossa. En tiedä, onko enää tänään, ei taida olla, en ole ihan varma, mutta tämä on ollut käytössä tällainen, että kolmea kertaa. Mutta Raamattu puhuu yhdestä kasteesta. Saadaan pyhengen kaste kerran ja sitten meidät kastetaan kerran vedessä. Ja sitten tulee Nikean uskontunnustus. Me ei käydä tätä kokonaan läpi, me otin vaan lyhkäisiä kohtia. 300-luvulta. Kattokaa, mitä hän siellä sanoo. Me uskomme yhteen Jumalaan kaikkivaltaiseen isään. Taivaan maan kaiken näkyvän näkymättömän luojaan. Ja sitten me uskomme yhteen Herraan Jeesukseen Kristukseen. Taas he liittää sen kaikkivaltiuden isään. Koska he ymmärsivät aikoinaan hyvin kirkkaasti selkeästi, että Jumala on Kristuksen pää. Ja isä on Jeesusta suurempi. Ja Jeesus on alamainen isälle. Sen takia he kirjoitti näitä.
No sitten tässä se on kirjoitettu kahdessa osassa 325 jälkeen Kristuksen ja sitten 381 on lisätty tähän Nikean uskontunnustukseen. Että pitää palvoa pyhää henkeä. Että pyhä henkeä tulee ja palvoa yhdessä isän ja pojan kanssa ja sitten katolinen kirkko opettaa tätä pyhän hengen palvontaa. Taas Raamatussa Jeesus sanoi, että pyhä henki ei ota omastaa itsestään, vaan Jeesukselta. Ja sitten Jeesus sanoi, että pyhä henki kirkastaa minut. Pyhä henki ei asettaudu palvottavaksi. Se on Raamatun selkeä opetus. Toki nuori uskovainen voi ymmärtää väärin asioita ja voi niinku rukoilla pyhää henkeä, palvoa niinku pyhää henkeä tällä tavalla ja kaikkea. Mutta mä uskon, että kun hän saa uskossa kasvaa, niin Jumala sitten hellänvaraisesti ohjaa ja auttaa häntä niinku eteenpäin, koska Jumalalle se on tärkeää. Koska Raamatussa sanotaan, että pyhä henki ei ota itsestään eikä omastaan vaan Jeesukselta. Ja pyhä henki kirkastaa Jeesuksen ja Jeesus kirkastaa isän, niin silloin pyhä henki toimii sillä tavalla, että hän kirkastaa Jeesuksen ja sitten kun hän kirkastaa Jeesuksen, niin siinä kirkastuu isä. Jumalan pyhä henki toimii näin. Pyhä henki ei asettaudu palvottavaksi, ei vaadi palvontaa itselleen, vaan pyhä henki aina kirkastaa Jeesuksen, Jeesuksen ristintyä, Jeesuksen sovituksen, Jumalan armon, rauhan ja rakkauden. Ja sitten tänne tuli jo kastekin syntien anteeksi antamiseksi. Ei mennä nyt siihen eteenpäin, mutta se kehittyi Herran oppi sitten väärään suuntaan. Ja sitten kattokaas, mitä tässä sanotaan. Johannes 20:17. Jeesus puhuu, kun hän sitten ilmestyi kuolemansa jälkeen. Minä menen ylös minun isäni tyköni ja teidän isäni tykö. Ja minun Jumalani tykö ja teidän Jumalani tykö. Kato, minun Jumalani tykö. Miksi Jeesus puhuu isästä hänen Jumalansa? Sen takia, koska Jumala on Kristuksen pää. Ja poika on alamainen isälle. Ja isä on häntä suurempi. Mutta hän on silti yhtä paljon Jumalaa. Molemmat on yhtä paljon Jumalaa. Ja sama jumaluus yhtä paljon. Siinä on vaan tämä hierarkkinen järjestys. Sama kuin Jumalan luomalla ihmisellä, Jumalan kuvana. Mies on vaimon pää. Ja vaimo on alamainen miehelle, ja mies rakastaa päänä, ja he on yhtä paljon, tiedätkö, niin kuin ihmisiä, mies ja nainen, vaimo, ja he on yhtä arvokkaita, yhtä rakkaita niin kuin Jumalalta. Ja sitten tässä sanotaan vielä, Johannes 12:49, en minä ole mitään itsestäni puhunut, vaan isä, joka on minut lähettänyt, on itse antanut minulle käskyn, mitä minun pitää sanomaan ja mitä puhumaan. Näitä jakeita ja tämän tyylisiä on Raamatussa paljon. Sen takia nämä varhaisetkin kristityt, tai ketä he oli, niin he sitten sano isää Jumalaa kaikkivaltiaksi. Ja Herraa Jeesusta Jumalan pojaksi. Koska he näki tämän Jeesuksen alamaisuuden ja sen, että Jumala on Kristuksen pää. He ei opettanut sitä, että he on yhtä suuri, yhtä kaikkivaltiata, koska Raamattu ei opeta sitä. Perinne opettaa sitä väärin. Mutta mennään tai tehdään silleen, että tämä oli tässä ja Herra siunatkoon sua väkevästi. Rooman kirkon petos ja areiolaisuus. Eli katolinen kirkko opettaa, että on yksi Jumala kolmessa eri persoonassa. Isässä, pojassa, pyhässä hengessä, jotka on yhtä kaikkivaltiata ja yhtä suuria. Näin se opettaa. Ja jos joku ei usko sitä, jos joku sanoo sen, mitä Raamattu opettaa, että isä on poikaa suurempi ja poika on alamainen isälle ja poika oli alamainen taivaassa ja maan päällä, kun menee takaisin taivaaseen, niin arvo, mitä hänelle sanotaan, sä oot areiolainen, sä oot harhaoppinen. Ja sitten tämä katolisen kirkon opetus, väärä opetus, tässä suhteessa se kontrolloi, se hallitsee ihmisiä ja sillä sitten erotellaan vuohia ja lampaita. Ja ihmisille julistetaan kadotustuomiota. Vaikka Raamatussa ei ole mitään sellaista, että ei Raamattu opeta, että isä, poika, pyhänkin on yhtä kaikkivalta. Jos et usko tätä, joudut kadotukseen. Epäilemättä joudut kadotukseen. Se on katolisen kirkon lausunto, se ei ole Raamatun opetus. Mutta mennään tästä niin kuin eteenpäin. Ja sitten katolinen sivusto, tuossa on linkki, se nyt ei näy sinisellä, se tuli tälleen, mutta Catholic World Mission sanoo näin, että Jeesus Kristus perusti katolisen kirkon hänen maallisen palvelutehtävänsä aikana noin 30 jälkeen Kristuksen. Ja tämähän on valhe. Eihän Jeesus ole mitään katolista kirkkoa, roman katolista kirkkoa, eikä mitään muutakaan katolista kirkkoa niin kuin perustanut.
tuolloin, eikä koskaan. Ja sitten saman sivuston mukaan, eli katolisen kirkon opetusten mukaan, niin Rooman katolisen kirkon tämä, että se pääsi alkuun, siihen tarvittiin kaksi asiaa, jotka oli Pietarin nostaminen johtoasemaan paaviksi ja Rooman asettaminen johtoasemaan katolisuuden keskukseksi. Ja sitten kato, Pietarin kuoleman jälkeen noin 64 jälkeen Kristuksen Roomasta oli tullut katolisuuden kulmakivi. Eli se katolinen usko, mitä opetettiin, katoliko tarkoittaa yleistä, niin nämä ymmärsi ja usko, että Rooma sai tällaisen niin kuin merkittävän aseman. Pietari oli paavi ja sitten Roomasta tuli uskon katolisuuden niin kuin kulmakivikeskus, katolinen kirkko. Se ei ollut silloin vielä, tässä on semmoista niin kuin tätä, tämä on sellaista vähän, että tähän pitäisi perehtyä, koska 300-luvulla he on sitten niin kuin sen tavallaan virallistanut, kun se tuli valtion uskonnoksi. Ja silloin aina sitten sanotaan, että sitä ennen ei ollut Rooman kirkkoa, mutta on se ollut. Se ei ollut vaan silloin Rooman valtakunnan virallinen uskonto, mutta se on ollut sitä ennen. Ja katolinen kirkko opettaa, että se on 64 jälkeen Kristuksen Rooma ottanut sen johtoaseman katolisuudessa. Ja 381 siitä tehtiin Rooman valtakunnan virallinen uskonto. Ja tästäkin vähän kiistellään vuosiluvuista, mutta se on joskus tuolloin. Ja sitten tämä on tärkeää ennen kuin mennään eteenpäin vähän ymmärtää tätä. Alun perin oli itäisiä läntisiä kristittyjä. Itäisiä ja läntisiä katolilaisia. He oli katolisia. He jakoi saman katolisen uskon, mutta sitten vuonna 78 jälkeen Kristuksen niillä alkoi tulla ongelmia ja riitautumista, tuli paavin asemasta ja tuli johtajuudesta ja monista asioista. Ja sitten tämän itäisen ja läntisten krististen välille tuli lopullinen ero vuonna 1054 jälkeen Kristuksen. Ja tämähän on laittanut, että länsi edusti Rooman katolista kirkkoa ja itä-ortodoksista kirkkoa. Mutta nämä asiat on hyvä tietää, että Rooman katolinen kirkko on ollut olemassa Rooman katolisena kirkkona ennen vuotta 381 jälkeen Kristuksen. Mutta silloin siitä tuli Rooman katolisesta kirkosta tuli vaan tämä Rooman valtakunnan uskonto. Mutta se oli siellä satoja vuosia aikaisemmin olemassa ja vaikutti Rooman katolisena kirkkona. Kun tähän aina vedotaan, että se on vasta silloin tullut Rooman kirkoksi. Mutta eihän se Rooman katolinen kirkko sai valtakunnan, Rooman valtakunnan uskonnon virallisen aseman tänä vuonna. Ja se oli ollut olemassa. Ja katoliset uskoo ja opettaa, että se on ollut 64 jälkeen Kristuksen. Rooma on ollut katolisen uskon kulmakivi, peruskeskus. Mutta mennään tästä eteenpäin. Ja nyt sitten tulee tämä areolaisuus. Esimerkiksi mua syytetään areolaisuudeksi ja mulla on anteeksi antamus, mulla on rakkaus näitä uskonveljiä sisaria kohtaan, eikä mulla ole mitään niin kuin heitä vastaan. Mutta mä itse ajattelen, että on hyvä niin kuin tutkia, että mitä areolaisuus edustaa ja mitä minä uskon tai ne, jotka uskoo samalla tavalla kuin minä, koska niitäkin on paljon. Areolaisuus on ollut 300-luvussa syntynyt harhaoppi ja mä oon ottanut tämän ortodoksi.net ja sitten Wikipediasta, mä en niitä muistanut laittaa tähän niitä viitteitä, mutta ortodoksi.net ja Wikipediasta löytyy. Kristus oli luotu olento, areolaisuus opetti. He opetti, että Kristus ei ole Jumala, se on sama jumaluuden olemassa kuin Isä, vaan se on luotu. No mähän en usko tällaiseen harhaan. Mähän on puhunut, että Jeesus on Jumala. Hän on samallaan Jumala kuin Isänsä, yhtä paljon. Sama Jumalan kirkkaus kuin Isällä. Ja tämä, jos joku sanoo, että Kristus on luotu olento, niin se on harhaoppi. Ja sellainen ihminen joutuu pelastuksen ulkopuolelle, koska vain Jeesus Jumalana ja ihmisenä, ihmisenä ja Jumalana, voi antaa meille synnit anteeksi. Ei luotuna olentona. Luotu olento ei voi antaa iankaikkista syntien sovitusta. Sen takia, kun nämä luodut olennot, ylimmäiset papit vanhan liiton aikana, ne piti sen takia, kun ne kuoli ja kuoleman kautta vaihtui pappeus, ylimmäinen pappeus ja kaikki, ne joutui koko aika uusimaan niitä. Ne joutui koko aika täytyy tehdä niitä niin kuin uhreja uudestaan, että he sai syntejä anteeksi. Mutta nyt kun Jeesus tuli ihmiseksi Jumala ja oli ihminen ja Jumala, niin hän sai aikaa iankaikkisen syntien sovituksen, jota ei koskaan uusita. Ja tällainen opetus, että Kristus oli luotu olentoon, paha harhaoppi. Ja sitten areios, käytetään areios tai arius,
näitä molempia on sama kaveri. Ja hän opetti absoluuttista ykseyttä, eli hän opetti, että on vain yksi Jumala sillä tavalla, että vain Isä on Jumala, Jeesus ei ole Jumala, koska Jeesus on luotu. Mutta sellaistahan minä en opeta. Sehän on paha harhaoppi. Ja sitten hän päätyi siihen johtopäätökseen, ettei poika voi olla tosi Jumala, koska hän oli luotu olento. Ja sitten hän sanoo näin, että tässä sanotaan, että poika ei voinut olla syntynyt isästä, vaan termiä käytettiin hänestä vain kuvallisesti ilmaisemaan tosiasiassa sitä, että hänet on luotu tyhjästä. Tätä kun tutkin, niin Arius, niin hän sanoi, että poika on syntynyt isästä, mutta sitten hän selitti sitä, mitä se tarkoittaa. Se isästä syntyminen tarkoittaa, että Jumala loi hänet. Mutta niin kuin me katsottiin, isä ei ole synnyttänyt poikaa iankaikkisuudessa, hän on aina ollut olemassa, tulee kohti esille. Ja sitten Jeesus ei tietenkään ole luotu, vaan hän on aina ollut olemassa. Eli katolinen kirkko opettaa tätä, että poika Jeesus on syntynyt isästä iankaikkisuudessa. Ja myös tätä, kun he halusivat puolustaa tätä oppia, sitten he toivat tätä esille. Ja Arius sitten opetti, että Jeesus oli niin kuin luotu. Niin molemmat niin kuin kompastivat ja meni väärään suuntaan. Ei Jeesus ole syntynyt isästä, ei Jumala synnytä Jumala. Ja Jeesus on ollut, Jumala on ollut aina olemassa iankaikkisesti. Muuten hän ei olisi Jumala. Ja sitten Arioksen mukaan pojasta käytettiin sanoja Jumala ja poika vain kunnia nimenä ja armon perusteella, ei sen luonnon perusteella. Että hänen luontonsa ei ollut Jumala, Arius sanoi, vaan hän oli niin kuin luotu. Mutta me tiedetään ja nähdään se, että se on paha niin kuin harhaoppi. Ja tässä se sanotaan, että poika oli Arioksen mukaan luotu olento. Hän ei myöskään voinut olla iankaikkinen. No Raamatusta me nähdään, että Jeesus ei ollut luotu, vaan hän on iankaikkinen Jumala. Ja tässä se tulee esille. Jeesus Kristus, Messias, ei ole luotu. Vanha Biblia kääntää tämän musta vähän paremmin ja alkuteksti menee enemmän tähän suuntaan. Alussa oli sana, se sana oli Jumalan tykönä ja Jumala oli se sana. Monet käännökset sanoo, että sana oli se Jumala. Mutta jotenkin mä koen, että tässä on vielä voimakkaammin se Jeesuksen jumaluus. Jumala oli se sana. Tämä on vaan se mun kokemus tästä, että siksi mä halusin tämän Biblia, että Jumala oli se sana. Sana oli Herra Jeesus, hän oli se Jumala, hän Jumala. Ja sitten tulee se Jeesuksen iankaikkisuus. Se tulee Miikassa, Miikan kirjassa puhutaan Jeesuksen iankaikkisuudesta, että hän on iankaikkinen. Mutta tässä mä otin nyt uudesta testamentista, Hebrean 9.14. Iankaikkisen hengen kautta Jeesus uhrasi itsensä viattomana Jumalalle. Hänellä oli iankaikkinen henki Jeesuksella, joka on ollut aina olemassa. Tässä sä näet kauniisti, hienosti. Jeesuksen iankaikkisuus. Jumala on henki. Jumala on rakkaus, Jumala on totuus, Jumala on pyhä. Jeesus on iankaikkinen henki, iankaikkinen Jumala. Hän on aina ollut olemassa, kun hän on Jumala. Hän on iankaikkinen Jumala. Ja tässä arelaiset sanoo, Kristus, kolmiasuuden toinen persona, ei ollut sama olemasta kuin isä. Sen takia, koska he usko ja ajatteli, että Jeesus on luotu. Ja sitten he kielsi Kristuksen iankaikkisuuden. Että tämä olisi isästä iankaikkisuudessa syntynyt, huomaatko? Tässä on niinku tällaista oppia. Muut on määritellyt sitä, että mitä niinku areolaiset edusti. Ja tässä on tämä katolinen oppi, että hän olisi isästä iankaikkisuudessa syntynyt. Ei Jeesus ole syntynyt iankaikkisuudessa isästä, koska hän on ollut aina olemassa. Hän on iankaikkinen Jumala. Ja arjolaiset kielsi Jeesuksen jumaluuden. Mutta mennään tästä eteenpäin. Nyt tulee niin kuin Jumala on sama olemusta, Jumalan olemus. Raamattu antaa meille tähän vastauksen. Kattokaa mitä Raamattu sanoo, Johannes 4.24. Jumala on henki. Jumala on iankaikkinen henki, niin kuin äsken luettiin. Jumala on iankaikkinen Jumala. Jumala on henki, jotka häntä rukoilevat, niiden tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Ja sitten kato, Johannes 14.23, jos te anotte jotakin isältä, onhan sen antava minulle, minun nimessäni. Johannes 14.13, mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, että isä kirkastettisiin pojassa. Elikkä nyt kun me rukoillaan Jeesusta,
kun me rukoillaan Jumalaa, niin Raamatusta tulee tämä järjestys, että niin kuin Raamatussa Paavali kirjoittaa, että kaikki minkä teette sanalla, tehkää se Herra Jeesuksen nimessä, kiittäen Isä Jumalaa. Eli jos mä rukoilisin tässä, niin mä kiittäisin kiitos Isä Herra Jeesuksen nimessä. Me Jeesuksen nimessä rukoillaan niin kuin Jumalaa. Ja nyt kun Jumala on kato henki, Jeesus on henki, me ylistetään, kiitetään, rukoillaan Jeesusta, kun hän on henki, hän on Jumala. Ja me kiitetään Isää ja rukoillaan Isää, koska hän on henki ja kaiken henki ja Jumala. Ja tässä tulee Raamatun todistus esille monella tavalla, että Jumala on henki. Poika on henki, hän on Jumala, hän on samanlainen Jumala, yhtä paljon Jumala kuin isänsäkin. Hän on sama Jumalan kirkkaus kuin isälläkin. Mutta hän on vaan alamainen isälle, koska Jumala on Kristuksen pää. Ja tässä on taas se iankaikkisen hengen kautta. Uhrasi itsensä, sitten on totuuden henki. Elikkä pyhä henki on tässä Jumala. Mistä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään. Mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään. Vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu. Hän ottaa, jos me ulottaa sitä enemmän tästä, niin hän ottaa pojalta Jeesukselta. Ja tässä me nähdään, että pyhän hengen alamaisuus pojalle. Ja sitten me nähtiin pojan alamaisuus isälle. Ja siinä on tämmöinen niin kuin jumalallinen järjestys. Mutta me nähdään tässä, että Jumala sitten isässä, pojassa, pyhässä hengessä on iankaikkinen henki, yksi henki, kolmessa eri persoonassa yksi Jumala. Mutta mennään eteenpäin. Me kohta päässään Raamattua, se avaa vähän. Tämä voi olla vähän puuduttavaa nyt, kun tulee tällaisia asioita, mutta nämä on kumminkin hyvä käydä, koska tällaisia syytöksiä tulee ja ne lisääntyy nyt, kun Jeesus on tulossa. Niin uskonnollinen maailma alkaa niin kuin harhaoppisyytöksiä tuomaan niitä kohtaa, jotka uskoo Raamatun totuuteen, eikä usko uskonnollisia perinteisiä. Tämmöinen kuin Auriuksen taalia. Tässä on nyt semmoinen niin kuin asia, mihinkä monet sortuu. On tämmöinen kuin Auriuksen taalia, tämmöinen runokokoelma. Kattokaa, mitä tässä sanotaan. Tähän parafraasiin on ripoteltu negatiivisia kommentteja, joten on vaikea päättää, mitkä ovat Auriuksen sanoja ja mitkä Athanauksen kommentteja. Eli Athanauksen kritisoi Auriusta, mutta se on kirjoittanut sen silleen, että siitä on vaikea oikeasti saada selvää, että kuka on sanonut ja mitä. Ja usein monet syytökset, mitä sanotaan, niin ne on joku vastustaa jotakin ja sanoo, että se on sellainen, ja ihmiset uskoo sen sitten. Ja se, jota vastustetaan tai syytetään, se voi sanoakin jotakin ihan eri tavalla, uskoo eri tavalla. Ja sen takia on tosi tärkeää aina tutkia, etsiä, katsoa, mitä se, jota syytetään, jota vastaa olla, että mitä hän itse niin kuin ajattelee. Että ei me voida, jos joku vastustaa jotakin, niin se usein vääristyy ja vääristelee. Ja sen takia mä ajattelin sitä, että mä en hirveästi tätä Auriuksen taaliaa käy tässä sen enempää läpi. Siinä on paljon vähän samaa, mitä tuossa on niin kuin sanottu aluksi, mitä mä kävin esille. Mutta tässä on niin kuin Athanauksen niin kuin sanomisia. Ja siellä voi olla Auriuksenkin oppeja, mutta me ei pystytä niitä oikein niin kuin sieltä erottelemaan toisistaan. Ja jos joku haluaa, niin voi käydä tutustumassa tähän tarkemmin. Mutta sitten netti on semmoinen huono ja hyvä. Ja mä löysin netistä sitten muutaman Auriuksen, mikä on jäänyt niin kuin historiaa, mitä hän itse on kirjoittanut. Ja katsotaan vähän, mitä sitten Aurius itse. Auriuksen ja hänen seuraansa uskontunnustus Aleksandrian piispalle Aleksanterille. Kattokaa se. Jumala, eli puhuu isästä, on tapahtuman syy. Hän on ilman alkua yksin. Mutta poika, jonka isä on synnyttänyt ajasta erillään ja joka on luotu. Eli kun Aurius puhuu, että isä on synnyttänyt pojan, niin hän tarkoittaa sillä synnyttämisellä luomista, että Jeesus olisi luotu, mikä me nähtiin, että on paha harhaoppi. Eli Auriuksen oikeasti opetti tällaista, että Jeesus on luotu. Ja se on tosi paha harhaoppi, ja silloin ei voi olla enää pelastuksen kanssa tekemisissä. Ja sitten tässä sanotaan näin, että hän on yksin syntynyt isästä, eli hän on niin kuin Jumalan ensimmäinen luomistyö, sitä hän tässä ajaa niin kuin takaa, mutta se on väärä niin kuin opetus. Tässä olisi monen näköistä, mitä hän tässä sanoi. Katos. Niin tässä sanoo näin, että Jeesukselle ei ole samaa olemusta yhdessä niin kuin isän kanssa, koska hän luuli, että Jeesus on luotu. Siksi ei ole samaa jumalainen olemusta, mutta me katsottiin äsken Raamatusta, että isä, poika, pyhä henki on samaa Jumalan olemusta, iankaikkinen henki.
sama Jumalan kirkkaus. Sitten on tämmöinen kuin Arius ja hänen kaverinsa Eutseus, kunnioitetulle ja hurskaammalle herrallamme keisari Konstantinukselle. He vetosivat, siellä oli niin kovia harhaoppisyytöksiä puolia ja toisia, siellä oli monennäköistä niin kuin debatointia käytiin, niin sitten Arius vetosi keisariin. Tässä teidän hurskaan hurskautenne käskyn mukaisesti suvereeni Herra, julistamme, uskomme ja tunnustamme kirjallisesti Jumalan edessä, että me ja meidän kannattaa, me uskomme seuraavaa. Tämäkin on aika erikoista, että hän sanoo tässä Arius, että uskomme yhteen Jumalaan Isään kaikkivaltiaseen ja sitten ja Herraan Jeesukseen Kristukseen hänen poikaansa, joka on syntynyt hänestä ennen kaikkia aikaa, mutta sen hän sanoi aikaisemmin siitä, että tämä syntyminen tarkoitti sitä luomista. Mutta ei tästä varmasti sen enempää. Nyt tulee se kaikkein paras. Katsotaan ihan tässä lopuksi lyhkäisesti, mitä Raamattu opettaa tästä aiheesta. Johannes 5:19. Poika ei voi itsestään mitään tehdä, vaan ainoastaan sen, minkä hän näkee isän tekevän, sillä mitä isä tekee, sitä myös poika samoin tekee. Koska Jumala on Kristuksen pää, koska Jeesus sanoi, että isä on minua suurempi, koska menen isän luokse, ja lähetetty ole lähettäjänsä suurempi, niin sen takia poika tuli tekemään isänsä tahdon, koska hän oli alamainen taivaassa isälle ja maan päällä, ja sitten on isälle alamainen, kun hän menee takaisin taivaaseen. Ja sen takia, kun Raamatussa on paljon, Jeesus puhuu tästä, niin sen takia nämä varhaiset kristityt tai sen kaltaiset, niin ne kirjoitti sitten, että Isä Jumala kaikkivaltias ja Herra Jeesus Jumalan poika. Koska he näki tämän selkeästi, tämän ulottuvuuden. He ymmärsivät sen, että se pojan kaikkivaltuus on isän antama. Ja sitten mä oon kirjoittanut tuohon tärkeän, kannattaa tämä niinku ajatella vaikka uudestaan katsoa tämä kohta. Tämä, mitä mä kirjoitin, tämä on tärkeä. Kun Jeesus sanoi, että hän tee mitään ilman isää, niin siinä Jeesus korostaa isää, joka lähetti hänet taivaasta tekemään isänsä tahdon. Koska isä on Jeesusta suurempi myös taivaassa. Sen takia Jeesus puhuu paljon, että hän ei voi tehdä mitään itsestänsä. Kun monet ihmettelee, miksi Jeesus puhuu tälleen, kun hän oli Jumala. Sen takia, koska hän oli isälle alamainen, mutta hän on silti yhtä paljon Jumala ja sama Jumalan kirkkaus kuin isälläkin. Katsotaan tästä. Tässä on vielä sitten tämmöinen, onko Athanauksen uskontunnustus katolinen? Koska me katsotaan, nyt on aika mielenkiintoista. Tämä sanotaan, että olisi joskus 200-luvulla, 300-luvulla tehty, mutta monet nykytutkijat ajoittaa sen nykyään vuoteen 500 jälkeen Kristuksen tai vähän ennen sitä, mutta tänne suuntaan. Mutta sitten tämä, miksi mä oon kirjoittanut, onko Athanauksen uskontunnus katolinen, niin johtuu siitä, että tämä on semmoinen yleinen tunnustus. Ja moni ei ymmärrä sitä, että se on nimenomaan Rooman katolinen uskontunnustus. Ja tämmöinen Francis Marsden, häneltä on kysytty tämä. Mä oon varmasti laittanut tuohon tämän linkin. Tuolla on linkki. Onko Athanauksen uskontunnustus katolinen? Ja siellä on vastaus. Sä voit käydä sen sitten katsomassa englannin kielellä. Käydään lyhkäisesti, tämä liittyy tärkeästi tähän. Ja tämä kaveri on opiskellut ja asunut myös Roomassa, Rooman katolisen kirkon pappi. Sitten tässä sanotaan, varmasti on, mutta on epätodennäköistä, että aleksanterilaisen Athanauksen olisi itse sitä kirjoittanut. Ja monet Raamatun tutkijat, jotka paljon tutkivat ja käyvät näitä asioita nyt läpi ja historiaa, niin päätyy tähän, että se ei ollut Athanauksen oma kirjoittama, hän on itse tehnyt, vaan se on myöhemmin tehty ja se on tehty hänen nimellään. Ja sitten tutkijat ajoittaa sen nykyään vuoteen 500 jälkeen Kristuksen. Ja sen alkuperä sijoitetaan Etelä-Galliaan. Ja sitten se on ilmeisesti kirjoittu latinaksi ennemmin kuin kreikaksi. Ja sitä on levitetty enemmän lännessä, eli Rooman suunnassa. Ja tässä on sitten yksiselitteinen julistus kolmeasuusopista. Jumalallisen inhimillisen olemuksen kaksiluontoyhteydestä Kristuksessa. Tästä oli apua taistelussa arianismia vastaan. Ostokoottien ja viskoottien, niiden alueella arianismia vastaan. Ne toi näitä asioita. Ja tässä sitten on ihan lyhkäisesti käydään, jos jotakin kiinnostaa, tämäkin voi kiinnostaa, niin tässä sanotaan, että
Tämän kirjoittaja on saattanut olla tämmöinen kuin Pyhä Vincent Lerinsiläinen. Tässä on milloin hän on kuollut. Jotkut on ehdottanut Pyhä Ambrosius Milanolaista ja tässä on milloin hän on elänyt. Sitten jotkut on sanonut, että hän oli Venantius Fortunatus. Ja tässä on hänen niin kuin arvioidut kuolin ja elinajat. Sitten Hilary Poitersia. Eli siitä ei olla yksimielisiä, kuka sen on kirjoittanut. Mutta siitä ollaan yksimielisiä, että se on katolinen ja se on Rooman katolinen tunnustus. Mennään tästä eteenpäin. Se alkuperäinen katolinen, Rooman katolisen kirkon athanasian uskon tunnustus, niin siellä kun nykyään sä katot jonkun luterilaisen tai helluntalaista jonkun toisen kristinuskon suunnan, oppityylin suunnan athanasian uskon tunnustusta, siellä ei ole katolista sanaa, vaan siellä on kristillinen. Mutta alkuperäisessä on katolinen sen takia, kun se on katolilainen, katolisen Rooman kirkon luomus. Kuka haluaa pelastua, täytyy ennen kaikkea pysyä katolisessa uskossa. Eli kaikki, jotka perustaa uskonsa tähän athanasian uskon tunnustukseen, niin he perustaa sen katolisen kirkon asettamaan tunnustukseen. Tämä ei ole Raamatun opetus. Raamatussa ei ole tällaista. Raamattu ei sano, että kuka haluaa pelastua, täytyy ennen kaikkea pysyä katolilaisessa. Tarkoittaa Rooman katolisessa uskossa. Itse asiassa Raamattua tutkimalla pitää pysyä kaukana tässä, koska ne opettaa moninkertaista harhaoppia ja väärää evankeliumia. Katolinen usko opettaa tätä, palvomme yhtä Jumalaa kolminaisuudessa, kolminaisuutta yksiöydessä. Katolinen uskonto kieltää meitä sanomasta, että on kolme Jumalaa tai Herraa. Tämä on katolinen usko. Jokaisen on uskottava se lujasti, vakaasti, muuten hän ei voi pelastua. Joku kristitty voi sulle lukea tämän, hän lukee, tämä on kristillinen usko. Jokaisen on uskottava se lujasti ja vakaasti, muuten et voi pelastua. Ja se sanoo, että sä et voi pelastua, että sä uskot tähän athanasian uskon tunnustukseen. Ja mä sanon, että kyllä siinä on oikeatkin kohtia, mutta on vääriä kohtia. Mutta Raamatussa sanotaan, Jeesus sanoo itse, että joka uskoo minun niin kuin Raamattu sanoo, se tulee pelastumaan. Uskon kohde on Jeesus. Hän pelastaa ja Jumalan sanan mukaan tulee Jeesukseen uskoa, ei ihmisten tekemien uskontunnustuksen pohjalta, vaikka niissä voi jotakin hyvääkin olla, mutta sitten niissä voi olla huonoa. Ja katsotaan tässä athanasian uskontunnustuksessa, sitten vielä katsotaan vähän Raamattua. Tässä sanotaan athanasian uskontunnustus, että joka tahtoo pelastua, on pysyttävä yhteisessä kristillisessä uskossa, eli katolisuudessa alun perin. On noudatettava kokonaisuudessaan ja väärentämättä. Joka ei niin tee, joutuu epäilemättä iankaikkiseen kadotukseen. Ja he opettaa tässä, että isä on kaikkivaltias, poika kaikkivaltias, pyhänki on kaikkivaltias, eli hän on yhtä suuri, yhtä kaikkivaltiota. Että he opettaa, että taivaassa poika ei ole niin kuin isälle alamainen. Vaikka me ollaan Raamatusta tutkittu ja nähty, että poika oli taivaassa alamainen isälle ja täällä maan päällä, kun meni takaisin taivaaseen. Se on Raamatun opetus. Mutta jos et sä usko tätä, niin katolinen henki, tämän on alun perin tehnyt, Rooman katolinen henki, niin se vaikuttaa siellä. Jokainen, joka sanoo sulle, että jos et sä usko tätä, ja eihän Raamattu tällaista opeta, mitä tässä sanotaan. Me ymmärretään, että poika tietenkin on kaikkivaltias, mutta se on isältä, hän on saanut sen kaikenvallan isältä. Ja sitten Raamattu kumminkin sanoo, Jeesus itse sanoo, että isä minun on suurempi, kun hän menee taivaaseen, koska isä lähetti hänet sieltä, koska lähetetty on lähettäjänsä suurempi. Mutta jos et sä usko tätä, niin ne, jotka on tämän katolisen uskontunnustuksen ja hengen valtaamia, sanon näin, ainakin osittain, niin ne vaatii ja julistaa sulle oppituomio kadotuksen ja sanoo, että sä et voi enää edes pelastua. Ja Raamatus ei ole tällaista, että sun pitää uskoa nämä tällä tavalla. Isä on kaikkivaltias, pyhänkin kaikkivaltias, isä on kaikkivaltias, poika kaikkivaltias, pyhänkin on kaikkivaltias. Jos et usko joudut kadotukseen, tämä ei ole Raamatun oppi, tämä on katolisen kirkon oppi. Tällä ei ole mitään tekemistä niin kuin Raamatun kanssa. Mennään eteenpäin. Sitten tässä, mä en ole kokonaan ottanut, että athanas on uskon tunnustusta, vaan vähän sieltä. Kun siinä on paljon kaiken näköistä, on siinä oikeeta. Siinä on oikeetakin, eikä siinä mitään. Tässä kolmenossa ei ole mitään suurempaa, eikä pienempää. Jeesus ei ole pienempi Jumala, pyhä henki ei ole pienempi Jumala.
isä, poika, pyhä henki on yhtä samanlaisia, Jumali on vaan se hierarkkinen järjestys, niin kuin mies ja vaimo, mies on vaimon pää ja vaimo on jo pienempi ihminen, eikä huonompi ihminen, eikä vähemmän ihminen, vaan yhtä paljon ihminen. Samalla tavalla isä, poika, pyhä henki on sama Jumala, yhtä paljon Jumalan kirkkautta, mutta siinä on vaan tämä hierarkkinen järjestys. Mutta tässä mennään pieleen, kun sanotaan, että ei ole mitään suurempaa, kun Jeesus sanoo, että isä on minua suurempi. Ja sitten tässä sanotaan, että kolme persoonaa ovat yhtä ikuisia ja keskenään samanarvoisia. Se on totta nyt tässä. Totta kai he on yhtä ikuisia, koska Jumala on iankaikkinen. Jumala ei ole koskaan saanut mistään alkua, vaan hän on aina ollut olemassa. Ja keskenään samanarvoisia sillä tavalla, että he on yhtä paljon Jumalia. Ja samalla tavalla kuin mies ja nainen, he on yhtä rakkaita, yhtä tärkeitä Jumalalle, vaikka mies on vaimon pää, niin on silti yhtä paljon ihmisiä. Että nainen ei ole alempi ihminen, eikä huonompi ihminen. Ja sitten tässä sanotaan isän luonnosta, hänen aikojen alkuun syntyneenä hän on Jumala. Tähän ei ole moni kiinnittänyt huomioon. Kato mitä tässä sanotaan. Tässä katolinen oppi antaa perustuksen sille Jeesuksen jumaluudella. Kun hän on isästä ja isän luonnosta ennen aikojen alkua syntynyt, niin hän on sillä perusteella Jumala, kun isä olisi synnyttänyt, Jumala synnyttänyt Jumala. Mutta jos sä tutkit Raamattua, niin sä näet, että Jeesus on iankaikkinen henki, hän on aina ollut olemassa. Hän ei ole mitään Jumalasta isästä syntymisen hetkiä, niin kuin me nähtiin ne Raamatun kohdat. Ne ei opeta sellaista. Jumalassa hän on samanarvoinen kuin isä. Joka on totta sillä tavalla, että heillä on samanlainen Jumalan kirkkaus. Ja sitten ihmisyydessään vähäarvoisempi kuin isä. Nyt tulee iso ongelma tässä. Aina kun joku oppi ei ole raamatun oppi, se on ongelma. Kuuntele tarkkaan. Jumaluudessaan hän on samanarvoinen kuin isä. Eli samanlainen jumaluus. Mutta sitten ihmisyydessään hän on vähäarvoisempi kuin isä. Ja katolinen kirkko käyttää sanaa vähäarvoisempi. Ja sitten he opettaa ja sanoo, että nyt kun Jeesus sitten oli ihmisenä maapäällä, hän meneekin sitten ihmisenä ja Jumalana takaisin sinne isän Jumalan luokse, niin hän onkin sitten yhtä kaikkivaltias, yhtä suuri isänsä kanssa. Ja hänellä on edelleen se ihmisyys. Mutta he opettaa, että ihmisyyden puolesta Jeesus on aina vähäarvoinen kuin isä. Eli jos on johdonmukaisia siitä opin kanssa, niin he joutuisi tunnustaa, että he opettaa sen, että se ihmisyys isän luona Jeesuksessa, kun hän on Jumala ihminen, se ihmisyys tekee hänet vähäarvoisemmaksi. Mutta he ei ymmärrä sitä eikä tajua, mutta tähän se johtaa. Mä otan ihan lyhkäisestä, että voi, jos näitä ei ole ajatellut ja on ollut sen perinteen, perinne on niin syvää mennyt, tämä voi olla tosi vaikea ymmärtää. Otetaan ihan lyhkäisesti vielä, sitten mennään eteenpäin. Katolinen kirkko opettaa, että isä, poika, pyhä henki, Jeesus on isänsä kanssa yhtä suuri, yhtä kaikkivaltias, kun hän oli taivaassa. Mutta sitten kun hän tuli maan päälle, hän oli ihmisenä vähempi arvoisempi ja sen takia hän ihmisenä sanoi isä minua suurempi, koska hän oli vain ihminen. Mutta nyt ne opettaa sitten kumminkin, että kun Jeesus sitten kuoli, hän meni taivaaseen, niin hän on taas yhtä suuri isänsä kanssa. Ja hän menee sinne Jumalana ihmisenä. Ja sitten he kumminkin opettaa, että se ihmisyys tekee hänestä vähäarvoisemman. Ja sen opin perusteella he itse ymmärrä sitä, että he toisin sanoen sanoo ja opettaa, että nyt siellä taivaassa hän ei voi olla tämän opin mukaan yhtä suuri, yhtä kaikkivaltias. Kun he sanoo, että ihmisyys tekee hänestä vähäarvoisemman. Ja he sanoo, että hän on siellä ihmisenä iankaikkisesti. Ja tässä näkee sen, että kuinka katolinen kirkko ajautuu niin kuin harhaan, ajautuu ristiriitaan. Valhe ajautuu aina ristiriitaan. Me jokainen tiedetään lapsuudesta. Varsinkin, kun me ollaan tehty jotakin pahaa ja me ollaan sitten yritetään selviytyä siitä ja me puhutaan itsemme pussiin sitten. Ja meillä on jokaisella semmoinen kokemus, kun me ollaan jotakin tehty ja me yritetään, niin se ei oikein pysy kasassa. Ja kun valhe lähtee kuljettaa ja rakentaa, niin siihen tulee isoja ristiriitoja. Totuus on ristiriidaton. Ja sitten mä oon kirjoittanut tuohon, tämä ei pitkään enää kestä. Jumala, isä, poika, pyhä henki on samaa olemusta sillä perusteella, vain yhdellä perusteella, koska Jumala on iankaikkinen henki. Siinä on se sama olemus. Aina olemassa ollut Jumala, iankaikkinen henki. Se, että Jumala on henki, se on se sama olemus.
Jos siihen henkeen tulee ihmisyyttä tai jotakin muuta, silloin ei ole enää samaa olemusta. Mutta koska Jeesus on iankaikkinen henki, Pyhä Henki on iankaikkinen henki, Isä on iankaikkinen henki, on siellä nytten taivaassa, tässä tilassa, Jumalan samaa olemusta. Ja sitten katsotaan Raamatun sanan totuus, tässä on montaa. Ja että mä oon nää käynyt tässä puhunut, niin mä en kaikkea välttämättä niin pitkään enää, mutta ihan lyhkäisesti. Tässä on se, mihin pitää uskoa. Jeesukseen tulee uskoa, niin kuin Raamattu sanoo, että tämä on alkutekstin mukainen sanajärjestys, joka muuttaa ratkaisevasti sen. Joka uskoo Jeesukseen, niin kuin Raamattu sanoo, sitten elämän vedet virtaa hänen sisimmästään. Eli Pyhä Henki antaa voiman, avaa ymmärryksen ja me pystytään uskoa Raamattuun. Eli ei ihmisen tekemä oppi tai uskontunnustus, jossa menee väärään suuntaan, niin ei se voi tuomita meitä eikä se voi ohjata meitä. Eikä sen saisi antaa meille syyllisyyttä, koska Jumalan sanan totuus niin kuin, tekee meidät vapaaksi. Myös vapaaksi uskomaan pelastuksia Jeesuksen veressä. Ja Jeesus meni isän tykö sen takia, kun isä oli Jeesusta suurempi. Koska lähettiläs ei ole lähettäjänsä suurempi. Ja isä lähetti Jeesuksen taivaasta, ei tekemään Jeesuksen omaa tahtoa, vaan lähettäjänsä tahdon, isän tahdon, koska isä oli häntä suurempi. Ja sitten katsotaan vielä. Mä oon sanonut tämän, mutta tässä se on. Kristus on jokaisen miehen pää ja mies on vaimon pää ja että Jumala on Kristuksen pää. Ja ajattele sitä, että tämän kun Paavali kirjoittaa, missä Kristus on? Kristus on isänsä oikealla puolella, niin sanotusti Jumalan taivaassa. Paavali toisin sanoen sanoo, nyt tällä hetkellä Jumalakin on Kristuksen pää, tietenkin. Koska Paavali ymmärsi, että lähetetty ei ole lähettäessä suurempi. Ja Jeesus on kaikkivaltias Jumala siinä suhteessa, että isä antoi hänelle vallan taivaassa maan päällä suhteessa luomakuntaan, mutta ei isään. Ja sitten Jeesus sai sen vallan isältä. Ja sitten on mielenkiintoinen Raamatun kohta, tämä taitaa olla viimeinen Raamatun kohta. Kun kaikki on alistettu pojan valtaan, otetaan tuosta Korintolainen 1.15. Tämä kannattaisi tästä alustakin lukea, mutta otetaan tämä tässä hetkessä ajan säästämiseksi. Kun kaikki on alistettu pojan valtaan, silloin itse poikakin alistetaan sen valtaan, joka on alistanut hänen valtaansa kaiken, eli isän valtaan. Että Jumala, eli isä olisi kaikki kaikissa. Tässäkin tulee selkeästi esille se. Ja yleensä katolisen kirkon väärä kolminaisuusoppi, niin se sanoo, että tämä ei tarkoita tätä, mitä tämä sanoo. Mutta hyvin harva selittää sen, että mitä tämä tarkoittaa sitten. He sanoo, että silti poika on yhtä kaikkivaltias kuin isä. Vaikka tässä selkeästi sanotaan, että poika lopulta alistuu isän vallan alle. Siellä iankaikkisuudessa. Ja sitten, kun sä näytät tän, niin sanotaan, että sä oot arjolainen. Paavali olisi ollut arjolainen oikeasti. Ne olisi tuominut Paavalin arjolaiseksi. Paavali opetti tätä. Ne olisi tuominut Jeesuksen arjolaiseksi. Koska Jeesus opettaa, että isä on häntä suurempi. Hän ei tee mitään itsestään. Ja Jumala on Kristuksen pää. Mutta me eletään anteeksiantamuksessa niitä kohtaa, jotka on niin kuin meitä vastaan. Ja sitten muutamat Raamatun jakeet enää käydään enää lyhkäisesti. Koska on tämä alamaisuus pojalla, vaikka hän on samanlainen Jumala, sama Jumalan kirkkaus, on tämä hierarkkinen järjestys, niin sen takia, katsokaa, mitä Paavali kirjoittaa. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Sen takia, koska Jumala on Kristuksen päähän, kirjoittaa näin. Ja sen takia Efesolaiskirjeessä sama juttu. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Koska he ymmärsivät sen, että Isä on Jeesuksen pää. Ja Jeesuskin oli alamainen Isälle, vaikka hän on Jumala. Ja sitten kattokaa, Pietarikin tuo saman asian esille, joka oli alkuperäinen Jeesuksen opetuslapsi. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Ja sitten kattokaa, mitä Jeesus sanoi itse. Jeesus puhui ilmestyskirjassa. Me käytiin siinä alussa, kirjoitan hänen Jumalani nimen. Minun Jumalani luota. Minun Jumalani. Miksi Jeesus sanoo minun Jumalani? Sen takia, koska tässä tulee esille se Jeesuksen alamaisuus, että Jumala on Kristuksen pää.
Ja tämä ei vähennä yhtään Jeesuksen jumaluutta. Jeesuksella on sama jumaluuden kirkkaus kuin isällä, sama jumaluuden olemus, hän on samanlainen Jumala, hän on yhtä paljon Jumala, mutta hän on alamainen isälle, niin kuin Raamattu sen opettaa. Ja tämä on Raamaton opetus, tämä ei ole areolaisuutta. Areolaisuus on jotakin muuta, se on harha oppia. Kiitetään Herra Jeesuksen Kristuksen verestä, jolla on iloisia siitä, mitä hän on tehnyt. Ja lopetan tähän.